Joo, elikkäs en läpsöitä. Niin me ruvetaan kohta kuvailemaan ja tehdään tämmönen Halloween pätkä vähän jälkikäteen. Tulee kova. Eevi saa totakin. Ja niin sen jälkeen pidetään täällä liveä jonkun aikaa. Huomenna pidetään enemmän liveä täällä. Ja sitten aina kun tätä kautta tulee lisää jengiä seuraajia tonne Eevin toiselle sivulle, niin sitten me pidetään toisenlaista liveä teille, joilla on jatkuva tilaus päällä. Niin meillä on tuolla toinen huone, missä hoidetaan ne hommat. Mutta me ruvetaan kuvailemaan. Pysykää kanavalla. Niin